Hei, no niin, otetaan taas jotain pientä sana-arvoitusta. Hennalla on 1 piste. Nyt näpytätte jo puhelimeen valmiiksi ne omat nimimerkkinne. Tähän laskutoimitus. Joo, katsotaan. Katsotaan, kuinka hyvin te olette mukana tässä. Näettekö? 100 plus 100 kertaa 4. Paljonko on? 100 plus 100 kertaa 4. Jee, haukkakuvaa! No ei nyt pahat, ei pahat. Ei pahat, ihan hyvä. Kirjoita isolla taululla Laine. Kirjoitetaan tänne Laine. Niin mitäs toi on? 100 plus 100 kertaa 4. Otetaan vähän laskujuttuja. Katsotaan miten teillä on torstaina hoksottimet käynnissä. Hennalla on jo 1 piste. Sinne laitetaan. Kirjoita tauluun Karota pesti, jos ei Mani, niin pelkästään Karo ja moi. Niko vilkuta mulle. Karolle vilkutuksia. Kirjoitetaan tänne Karo. Sydän. 100 plus 100 kertaa 4. 250. Ei oo oikea vastaus, eikä oo myöskään 567 eikä 700. Te ette tiedä oikeeta vastausta. Hei, 26. Te ette osaa laskea 100 plus 100 kertaa 4. Kattokaa mitä teidän kanssakilpailijat vastaa. 250. 699 laittaa Nadia. Ei tästä nyt saa millään kyllä 699. Henna, onks sä hereillä vielä? Sä olit äsken niin nopea vikkelä sormistas, niin saako Henna toisen pisteen vai voisiko joku nyt vähän niinku skarpata siellä? 100 plus 100 kertaa 4. Minäkin tiedän oikean vastauksen. 17110, laittakaa nimimerkki, koska muuten mä voin jakaa niitä pisteitä. Ja voihan olla, että tässä jotain vielä keksitään. Okei, eli silloinhan toi oikea vastaus on. Joo. Okei, no tää olikin muuten aika haastava. Joo, mä luulin, että on oikea vastaus olisi elikkä koska tässä on 100 plus 100 kertaa 4, niin kertolasku lasketaan aina ekana. Eli ekana pitäisi kertoa tää 4 kertaa 100, sen jälkeen plussataan toi 100. Jos mä olisin laittanut tähän sulut, niin sitten asia olisi eri. Niin, nyt siellä mentiin, Swim laitto 800. Voi harmi, mä just meinasin, mä olin itekin, että tää oikea vastaus on 800, mutta se ei oo. Se ei oo 800. 400 vastaus. Ei oo kyllä 400kaan oikea vastaus. Ei millään, että 4 kertaa 100 plus 100, niin ei 8. Eikä nyt, onko se oikeasti nyt sitten niin, mitä ohjaamo sanoo, koska tänne tuli noit 800. Kirjoita taululle Linda ja Lotta PS, lähetä meille lentosuukot. Linda ja Lotta. Ja sieltä tuli Matilta tuli eka oikea vastaus, eli se oli 500 oli oikea vastaus, eikö ollutkin? 500 oli oikea vastaus. Joo, matemaattiset säännöt ja nää. Ja piste meni siis Mat sai pisteen, laitetaan vielä tohon. Voi ei, te menitte ihan samaan, siis mä ihan oikeesti, mä luulin itekin, että se on 800, mutta siis se ei ollut oikea vastaus, vaan niin kuin Tani laittaa, että 100 000. Ei, se meni sit jo vähän yli. Kattokaa, kun mä ajattelin silleen, että lasketaan ekana, että 100 plus 100 on 200. Sitten kerrotaan se 4, niin sit tulisi 800. Mutta matemaattisesti, jos me oltais haluttu tästä 800 vastaukseksi, niin silloin meillä olisi pitänyt olla tässä sulut. Silloin olisi plussalasku laskettu ekana. Mutta kun mulla ei ollut sulkuja, niin kertolasku lasketaan aina matemaattisesti ekana. Eli sit se oli 4 kertaa 100 plus 100, eli silloin siitä tuli 500. Tää olikin muuten aika kompa. Tää oli kompa. Mä tein tahtomattani tästä, tai tahattomasti tämmösen vähän niin kuin vääränlaisen, tai oikeanlaisen vääränlaisen. PP-kausi, laula pitkä kuuma kesä, Niko, ai vitsi mun varpa, kirjoita taululle Niko, sydän. Kattokaa mikä kuva, ihan loistava. Niko, sydän. Ellakin meni, ei se ei ollut, eikä Laurikaan, se oli siis oikea vastaus, oli ne 500, piste on jo Matilla. Mat sai sieltä pisteen, 1 piste.
Jo Pelle, sullakin meni oikein toi vasta. 50 laittaa Jumppi, ei millään tuu 50 tosta, eikä 240kään, voi ei. Kisa 800 laittaa Taikku, joo, ei, se ei ollut 800, silloin meillä olisi pitänyt olla täällä se sulut. Mutta tää on hyvä, kattokaa, mä opetan täällä vähän teille matematiikkaakin.